Jos ajatellaan tuollaisen kiinteistömanagerin näkökulmasta, joka sitten tätä isoa kiinteistömassaa hanskaa, niin monesti se omat resurssit, oma työ menee siihen, että käsitellään just niitä päivän polttavia, hälyttäviä tilanteita, joihin on pakko tehdä jotakin tai voi olla isoja riskejä ja seurauksia. Ei ole aikaa siihen, että kytkeydytään todella moneen eri portaaliin tai järjestelmään eri tunnuksia, eri salasanoja, katsotaan sieltä niitä tietoja. Ei siihen ole käytännössä ole aikaa. Tai jos tieto on hyvin tämmöistä niin kuin taulukkomaista, vanhan tyyppistä, se ei ole kovin visuaalista eikä valmiiksi jalostettua. Ongelmahan tiedossa nyt sitten on se, että sitä tietoa tulee olemaan hyvin paljon. Näitä sensoreita tulee olla joka ikisessä laitteessa ja järjestelmässä. Jokaisessa lampussa saadaan digitaalinen tieto. Kohta tiedetään on älylattioita, seiniä, joka ikinen teidän ympäristössä oleva järjestelmä on verkottunut. Miten se voidaan tehdä tietoturvallisesti? Miten voidaan käsitellä koko sitä datan määrää? No, tämä tieto ei vertailukelpoista, on hyvin vaikea vertailla eri tietoja keskenään. Lampun tarjoama tieto on erilaista kuin taas lämpötilasta tai energiakulutuksesta saava tieto. Miten se voidaan yhdistää niin, että se palvelee sitä tuotantoa? Sitten ei ole välttämättä integroitu näitä tietoja. Hyvin siilomaisesti katsotaan yhtä asiaa ja silloin kuitenkin iso merkitys, jos säädät lämpötilaa tuolla, niin mitä se vaikuttaa sen asukkaan kannalta tai toiminnan kannalta muuten. Ilmanvaihto voi säätyä ihan eri määritelmien pohjalta kuin taas se lämmitys. Tiedon jalostaminen. Kun halutaan hallita isoa kiinteistömassaa, pitää pystyä jalostamaan eri käyttötarkoituksiin. Se kiinteistöhuoltoliike tarvitsee erilaista tietoa kuin taas kiinteistöjohtaja ja sitten se yksittäinen hoitaja ja asukas tai potilas siellä kohteessa. Tieto ei yleensäkään ole kauhean näkyvää tältä osin. Eli se avoimuus, saatavuus voi monesti olla myöskin ongelma. Mutta millä saadaan jatkuvaa tietoa kiinteistöstä niin, että voidaan sen kiinteistökustannuksia paremmin johtaa, toisaalta merkittävästi myöskin on iso vaikutus kiinteistökunnalla siihen toimintaan. Eli jos yksittäinen kohde joutuisikin käyttökieltoon tai siellä on homeongelmaa, niin se on iso katastrofi. Ei ole korvaavaa tilaa yksittäisellä paikkakunnalla helposti, se ainakaan saatavilla. Ja tämä tietysti pitää pystyä ennustamaan. Tämä on liiketoiminnalle iso asia, mutta myöskin niille asukkaille, jotka siellä asuu.